HJK-TVn jututettavana tänään HJK Oy:n pitkäaikainen omistaja ja puheenjohtaja Olli-Pekka Lyytikäinen. Tervehdys Ollis ja moi. Hienoa, että saatiin tänäkin syksynä vähän niin kuin perinteiseen, viime kaudelta perinteiseen tapaan ottaa juttuhetki tämän kauden tilanteesta tässä kohtaa. Joo, tämä on hyvä hetki ottaa se, kun on hyvä viikonloppu takana. Eikö? Pitikin sillä aloittaa itse asiassa, että aurinko paistaa, mutta varsin mukava viikonloppu tuloksellisesti myös kaikin puolin. Joo, oli. Olin tietysti jännittämässä pelejä ja joskus on hyviä viikonloppuja. Nyt oli kyllä oikein hyvä viikonloppu, ei pelkästään omat pelit, vaan Vaasakin auttoi vielä sopivasti. Niin kyllä, oli hyvä viikonloppu kyllä. Kyllä, naiset esti KuPSin mestaruusjuhlat täällä ja miehille tietysti kotivoitto ja 04:llekin viime hetken voitto, millä kärjessä, niin varsin hyvältä näyttää juuri nyt. Mites nyt ollaan lohkovaiheessa, lohkovaiheen viikkoa eletään, Boltillakin jo kuhina päällä, kun odotetaan UEFA asettuvaksi taloon ennen torstain peliä, niin kerrattaisiko katsojille tässä kohtaa HJK:n päätavoite tälle kaudelle 2023? No kyllähän ne, joka vuosi ykköstavoite on Suomen mestaruus, koska se mahdollistaa Eurocup-pelit. Ilman Suomen mestaruutta niin on haastavampi päästä pitkälle. Toki pääsee konferenssiliigan karsintoihin muutenkin, mutta kyllähän se Suomen mestaruus on ykkönen. Toki Eurocup-lohkovaihepaikka on sekä harvinaista herkkua, vaikka se nyt kolmannen kerran peräkkäin toteutuukin, niin se on iso juttu. Se on iso juttu taloudellisesti, se on arvostuksellisesti, pelaajien arvo nousee ja yleisölle hienoja pelejä nähtäväksi. Joskus aina joku kysyy, että no kumman haluaisit mieluummin, että voitto Paukista torstaina vai voitto Seinäjoelta sunnuntaina, mutta musta ne ei ole vaihtoehdot, että kyllä me niin kuin lähdetään molempia varmaan voittamaan, mutta tietysti Suomen mestaruus on kova juttu. HJK on osakeyhtiö ja kyllä tietty taloudellinen tulostavoite on myöskin oleellinen, että pitkäjänteistä toimintaa ei voi pyörittää jatkuvasti tappiolla, mutta meillä ei nyt onneksi ole tätä ongelmaa. Juuri näin. Viime vuonna, nyt kun talous tuli puheeksi, viime vuonna jaettiin osinkoja viime vuoden hyvän tuloksen jäljiltä, jaettiin siis tänä vuonna, niin sulla on pitkä perspektiivi. Miten, jos katsotaan vaikka 20 vuoden päähän, koitat muistella, niin kuinka kaukaiselta ajatukselta tuntui, että HJK Oy jakaisi omistajille osinkoja, jotka vaikka sinä laitoit sitten kiertämään junioripelaajien Aulis Rytkönen rahastoon? Mä oon varmaan huono pääomistaja sanomaan siihen, mutta että ei se kyllä ollut tarkoitus alun perin, enkä tiedä onko se tarkoitus enää nytkään. Että kyllä niiden osakkeiden, jos niille halusi upsidein nähdä yhteiskunnallisen panoksen lisäksi, niin on niiden osakkeiden teoreettinen arvon nousu. Tietysti kun ei ole markkinapaikkaa, sitä on niin kuin vähän vaikea todentaa, mutta taseen kautta nyt voi jonkun arvon laskea. Mutta en usko, en ainakaan itse sijoittanut siinä uskossa, että tällä nyt niin kuin osinkotulojen kautta vuosittain jotenkin niin kuin pääsisi rikastumaan. Mutta hyvä, että on mennyt hyvin ehkä se tärkein asia siinä on se, että ne rahat, ne voitot on pääsääntöisesti kuitenkin pystytty sijoittamaan liiketoimintaan ja tämän tekemisen kehittämiseen. Että jos arvioi sitä hetkeä, kun yhtiöitettiin ja siitä, missä nyt ollaan, niin kyllähän tämä infra-oheisasiat, oheisliiketoiminnat, ammattimaisen organisaation koko ja kaikki niin on kehittynyt ihan toiselle tasolle ja niihin on pääsääntöisesti käytetty rahat eikä suinkaan esimerkiksi osingonjakoon. Juuri näin. Tämä oli harvinainen poikkeus, mutta halusin vain just vähän perspektiiviä luoda siinä, että näin tosiaan oli. Nälkä tietysti aina kasvaa syödessä. Nyt tavallaan toimintaympäristö on HJK:n kannalta varsin hyvä, eli europeleissä ollaan säännöllisesti mukana ja Suomen mittakaavassa vahvaa menestystä, niin miten sä näet, mikä on tavallaan katse tästä eteenpäin, jos puhutaan seuraavasta stepistä, sen ottamisesta, mikä se voisi HJK:lla olla? No, mediasta aina lukee kaikenlaisia juttuja. Jotkut lukee liikaa futisfoorumia, jotkut liikaa Ari Virtasen juttuja, mutta kyllähän et meillä ei olisi kunnianhimoa tai hommattaisi tahallaan huonoja pelaajia tai ei käytettäisi budjetteja tai jotain, niin kyllähän kunnianhimo on yksi, tämä on intohimolaji kuitenkin. Sen takia
sitten taas niin ajattelen niin, että tämmöiset niin kuin kertarysäykset, esimerkiksi vaikka joukkueeseen panostaminen tai joku muu, niin se ei ole HJK-linja, vaan meillä on tietty strategia, pitkäjänteinen toiminnan kehittäminen, johon liittyy esimerkiksi pelaajabudjetin kohtuullinen nostaminen vuodesta toiseen, niin kauan kuin se ainakin on mahdollista. Mutta sehän on selvää, että jos me nyt sijoitettaisiin vaikkapa 500 000 lisää pelaajapalkkoihin kerralla, niin se ei nostaisi meitä juurikaan siinä ruokintaketjussa, jossa ensiksi viedään isoihin maihin, sitten viedään keskikokoisiin maihin ja sitten me ollaan siinä niin kuin lopussa. Että meidän ensisijainen tavoite on investoida ja kehittää omaa akatemiaa ja sitten kehittää niitä pelaajia, jotka me meidän varoilla tänne saadaan, tarjota parempia olosuhteita ja parempaa valmennusta ja investoida rahat vaikkapa nyt tuoreempana niin Pajamäen olosuhteisiin, jotta meidän akatemialla on paremmat olosuhteet. Pikkusen koko ajan lisää, jotta me varmistetaan, että me ollaan vähintäänkin erittäin kilpailukykyinen Veikkausliigaa voittamaan. Ja sitten samaan aikaan nostetaan sitä todennäköisyyttä, että päästään lohkovaiheisiin Euroopassa. Ja sitten edelleen niin niissä lohkoissa pärjättäisiin vähän paremmin. En ihan uskalla vielä unelmoida siitä, että me mentäisiin niissä kovin pitkälle vaikkapa loppuotteluihin saakka. Siellä on sitten taas, kun ajatellaan, että joku Eintracht Frankfurt on samassa lohkossa, niin ollaan nyt kuitenkin vielä vähän eri sarjassa. Mutta kyllä me se on osoitettu, että täällä varsinkin kotikentällä, niin täällä me voidaan kaataa kenet hyvänsä. Vieraissa voi olla vähän vaikeampaa, mutta pieni haave on se, että me oltaisiin lyömätön täällä kotikentällä. Erittäin hyvä. Puhuit tästä pitkäjänteisyydestä, niin yksi hyvä esimerkki varmaankin nämä vaikkapa nyt tuoreet KuPS-Farul-pelit tulee mieleen, niin hyvin vahva kotimaisuusaste kentällä ja myöskin lukuisia omia kasvattajia, niin kuinka paljon se sun HJK-sydäntä lämmittää? Kyllä se ilahduttaa, että mä toivoisin, että meillä olisi erittäin hyviä ulkomaalaisia pelaajia niillä resursseilla, joita meillä on käytettävissä ja pystyttäisiin skauttaamaan ehkä vähän nykyistä paremmin niitä pelaajia. Mutta ensisijaisesti tietysti kotimaisia pelaajia ja sitten ensisijaisesti vielä omia kasvattajia. Mutta hyvä ulkopuolelta tullut kotimainen pelaaja tai erittäin hyvä ulkomaalainen vahvistus, niin totta kai. Mutta se joukkueen tämänvuotinen rakenne tässä suhteessa on erittäin hyvä ja se, että me ollaan saatu Kasper Terho ja Santeri Väänäsen kaltaisia nuoria pelaajia kehitettyä omista junioreista maailmalle ja nyt Matti Peltola on varmaan seuraava, niin kyllä mä hirvittävän onnellinen on joka kerta, kun mä näen Masan kentällä HJK-paidassa ja todennäköisesti myöskin yhtä onnellinen, kun mä näen hänet jonkun eurooppalaisen pääsarjan joukkuessa. Todennäköisesti jo ensi vuonna. Kyllä. Ja odotan vaan sitä seuraavaa Masaa, joka pystytään tuomaan tuohon noin. Kyllä, ehdottomasti. Nautitaan Masasta vielä täällä, kun vielä voidaan. Intohimolajista tuossa mainitsitkin, niin vuosi sitten puhuttiin siitä, miten sulla, tai sä mainitsit, että Boltarinan vaarallisin paikka pelin aikana on henkilö, joka istuu penkillä sun edessä katsomossa, koska sä elät niin vahvasti jaloilla mukana sitä matsia. Ja varsinkin viime kaudella oli paljon täpäriä pelejä, niin hermoja oli kulutettu. Mites tänä vuonna? Kyllä, sarjatilannehan on nyt varsin hyvä, mutta se ei ole sitä ollut koko ajan ja kyllähän tuo varsinkin alkukaudesta tuli aika vaikeita ja kyllähän kaikki pelit loppujen lopuksi on ollut aika tasaisia, että semmoisia, että me oltaisiin ratkaistu ne hyvissä ajoin ja voinut nauraskella loppupelistä ja niitä on aika vähän ollut, että kyllä se edelleen on se vaarallisin paikka ja mä en ymmärrä, meillä on Mariette Louhento hallituksessa ja hän tietää sen ja silti hän on varmaan jotain tämmöistä niin kuin masokistia, kun hän käy siihen mun eteen istumaan aika usein, mutta ei voi sanoa, että ei olisi varoitettu. Hän on varoitettu, kyllä hän tietää, että siinä on vaarallinen paikka. Kyllä. Mites konferenssiliiga nyt alkaa torstaina, niin millaisia odotuksia yleisesti ottaen sulla on lohkovaiheeseen? No, europeleissä ei helppoja arpoja olekaan. Karsintapeleissä meillä ei käynyt ihan paras mahdollinen arpa, mutta silti klaarattiin lohkovaiheeseen. Myöskään lohkovaiheessa niin ainakin neloskorista olisi toivonut vähän helpompaa vastustajaa.
Ja kyllähän niin kuin kaikki joukkueet on varmaan meitä vastaan etukäteen suosikkeja. Aberdeenin kanssa me ollaan varmaan niin kuin lähimpänä, mutta niin kuin sanoin, niin kotikenttä, Keino Nurmi, toivottavasti myötätuuli ja toivottavasti tasapuolinen erotuomari ja kotiyleisön tuki, niin ei täältä helpolla pisteitä kukaan saa. Ja mä toivoisin, että me napattaisiin sieltä pari voittoa ja joku tasuri, niin tapeltaisiin loppuun asti jopa jatkopaikasta. Muistan, että silloin Eurooppa-liigassa, silloin kun Bana oli, niin silloin muistaakseni, ei taisi kyllä aika kullata muistot, niin silloin me taidettiin olla. Me Champions Leagueassa viimeinen peli Kaiserslautterissa, meillä oli vielä teoriassa mahdollisuus mennä jopa jatkoon siitä. Niin. Kyllä. Mutta tietysti tämä raskas vaihe, kun me pelataan alkuun kahta sarjaa päällekkäin, että siinä täytyy varmaan priorisoida asioita myöskin. Kyllä, melkoinen rupeama tässä on edessä juuri nyt. Tästä torstaista lähtee PAOK kotipelillä, sen jälkeen SJK vieraissa viikonloppuna ja sitten vielä Honka saapuu tähän keskiviikkona. Mutta sitä varten meillä on hyvä valmennus, hyviä pelaajia, paljon hyvässä kunnossa olevia pelaajia, että sitä varten ne on harjoitellut hyvin. Mä luotan kyllä omaan joukkueeseen. Mikäs sen parempaa kuin päättää haastattelutuokio tältä erää tähän. Kiitos paljon Ollis ja kohti hienoa jalkapallosyksyä. Joo, kiitos.